Nyt me pelataan yhtä tällaista peliä. Eli yksi Kembo Arren. Eli tällainen hyvä peli. Eli tää on tosi hyvä peli. Ja tykätkää videosta ja tilatkaa kanava, se on täysin ilmaista. Siirretäänkö kamera vaikka sittenkin tonne? Joku joinas. Eli nyt yritetään speedrunnaa tän. No ainakaan mä tuon läpäisee tätä. Mitä? Ensimmäinen kohta mulla on helppo, mutta mä en oo ikinä kuollut tohon. Ainakin aloittelussa mä kuolin, mutta mä en oo ikinä kuollut proossa. Ei. Tää ei mene hyvin. Tää ei mene yhtään hyvin tää peli. Nyt nää ainakin menee hyvin. Mutta taas ei mene hyvin. Niin, te huomaatte, niin me oon pelannut tätä, niin kuin näette tuolta alapuolelta. Ei, sit. Ei vitsi, oikeastaan vaikea peli. Tää on niin vaikea peli. Ainakin mulle, mutta teille ei varmaan. Ei. Eikö tässä ollut vähän tätä pelivideota, niin tää oli aika lyhyt, niin mä tein tästä vaikka part 2, niin ja heippa!